No niin, nakattiin koira sinne mettään. Katsotaanpa milloin sieltä ajo alkaa. Yllättävän hyvin menee tuossa lumessa koira, mutta katsotaan. No niin, sehän rupesi haukkumaan. Joo. Kattellaanpa hetki tässä, että mihin pääsee suuntaan. Lähdetään sitten passitteelle. Kylläpä tätä luntakin rupeaa olle. Onneksi on melko vasta aukastu tämä tie. Olen niin raskas kävellä, mutta sitä tuolla mettään. Tuossa on yksi tommonen aukko ja tuossa vähän matkan päässä niin menee nyt siihen, että jos tulee siitä yli. Ihan vasta alkoi ajamaan, niin ei ole vielä alkanut pyörimään, mutta vahva tunne, että se rupeaa pyörimään tässä, niin katsotaan. Joo, ajo on tulossa koheen. Koira on vielä 300 metriä, mutta on melko tuoreet jänikseille tuoreet. Onko käynyt niin, että se on tullut jo tästä yli? Melko kauas kokkeili. Lähdetäänpä kattoo miten kävi. Jännis rupesi pyörimään nyt tuolla. Tuommoista aluetta, niin ei saatu kun lähteä tuonne mettään. Mä voin talvijäniksi siitä vähän hankalaa, kun se ei juokse tietä pitkin. Eikä tule tielle. Joo. Onneksi ole pitkä matka tieltä tuonne. Lunta on kuitenkin se metrin verran jo aika lailla, että tuolla aukolaakin oli vyötäröä myöten tuolla. Olin. Varmaan tästä lähtien jo. Näkyy, että on tätä lunta. Ehkä vähän enemmän kuin vyötäröä. Kyllä läskilää saatana tulee hiki. Ei pääse ojaa yli. Tekemätön paikka. Jänis kävi tuossa 40 metrin päässä. En nähnyt villaustakkaa, en nähnyt koirastakkaa, villaustakkaa. Tuolta meni. Täällä puskassa mitään näjee. Semmonen. Kaato! Tees! Vittu. Juoksi, niin otin niinku ennakkoa. Näkyy tästä lumihängestä, ajattelin, kun se niin vauhdilla tuli. Ota ette, mutta justiin toppasi, kun nostin pyssyn. Refleksistä ohi. Ei mitään, RC50 teki taas tehtävän. Tullaan koira kaajolle. Joo, tässä näkyy hyvin. Tuli tuolta, niin otin tähän eteen. Joo. Semmosia. Jänis, sieltä tuli. Katoppa, jätkällä puuttuu toinen korva. Se on erilainen. Se on vähän erilainen. No niin, siinä on ajokoira.